koulu, Tää koulu aikasi saa mitä haluaa, kun koulussa ihan kiva ollaan. Ja täällä saa kaiken miettimistä, mikä täällä aikasi on aivan miettimistä. Tää elämä saa kaiken iloisuuden, joka koulupäivänä on aivan mukavaa. Ja tää elämä saa kaiken koulussa miettimään, mikä aika saa täällä miettimään. Kaveruus on tärkeää, ei sitä unohda kukaan voi. Kun ystävyys taas tulee eteenpäin. Kavereitamme aina tarvitsemme. Sulla on hieno esitys, Kalle. Mistä tää musiikki on peräisin? Tää on tullut sieltä Vaani-bändistä tää biisin tausta. Ja entäs sitten sanat? Ootko itse sanottanut? No joo, kyllä. Olen. Oot sä räpännyt kauan? No olenhan minä kuule. Mulla on oma bändikin, Resis Posse. Onks oikein sulla paljon erilaisia sanotuksia jo takataskussa? On. Aika paljonkin. No, tuossa sulla oli tärkeitä teemoja tuossa sanotuksessa. Siinä on niinku koulukiusaamista ja yleensäkin koulusta. Niin mistä sä nyt saat ne kaikki ideat? No, joku kirjoittaa mulle sanoja ja sitten mä niinku laulan siihen päälle. Kun sun täytyy miettiä, mikä täällä on. Hauskaa elämä täällä saa on. Iloisia asioita tulee mieleeni. Joku aina menee hyvin ja aina iloisuuden. Tärkeä elämä on tulossa täällä. Tärkeä elämä, Kun sun aivan sun täytyy josta aivan. Minkälaisia